Tervetuloa takaisin ja nyt on sitten viimeinkin aika poistaa viimeinenkin ruutu. Niin, Tinke, oletko vielä linjoilla? Täällä ollaan, Minna. Mitä sanot, Tinke? Joo. Kuvassa on siis Radio Novan aamujuontaja mies. Vanne Kataja. Nyt ollaan niin lähellä, Tinke. Vanne Katajainen. Vastaus avaan yhden luukun nurkasta. Onko siellä kokardisen hatun päällä? Tai tupsu?